Vittu, mun FPS-miitteri näyttää tässä maailmelussa 1 FPS. One frame per second. Yes, this is going to be good. Pelataanko myö realismia vai tota versus vai? Pelataan sitä co-op. No ei kun single player. Kummatkin toista peliä kerrotaan tälle. Nyt tulee mieleen. Leikitään sillä, että niinku... Näyttäis. Niin tulee mieleen tämmöset youtuberit, jotka niinku tekee amnesia-videoita. Ne kummatkin pelaa yksin. Aloitetaanko? Joo, mä oon valmis sen näet. Mun mielestä, onko tota Valvella joku semmonen ihan oma konttori Suomessa, että niinku Valvella on ihan suomalaisia työntekijöitä Suomessa? Ei. Niin. Ei, koska niinku nää käännökset näissä Valve-peleissä, mitä nyt niinku suomalaisia käännöksiä on, niin ne on kyllä ihan niinku laatua tai kyllä. Mut kuitenkin. Joo. No problem. Inne problem. Problem! Suka! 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 Miettii silleen niinku suomeksi. Suka! Ai vittu, mulla on sensitivi korkealla. Mitä? Mulla on sensitivi korkealla. Eiku tää on niinku hierto sillä yhden millimetrin. Millimetri! Going one! Millimeter on the screen. Ei mitään korkella tää sinne. Oi helkkari, oota, pitää laittaa asetuksesta ottaa pelin äänen voimakkuutta hieman. Olkaa niin, mut sun pitää lähteä pelistä pois. Miten ni? Niin? Kun sä vaihdat pelin äänen voimakkuutta, niin... Eihän. Mä vaihoin just. Aijaa. Minulla pitää jostain sitä. Don't try to fucking... You know. Niin, että mä saan kaikki tapoista. Aa, no niin. Ihanaa. Fucking Rochelle. Getting fucked by... Oh shit! Oh shit! Oi vittu! I didn't sign up for this! Syömä iskee. Mulle tuli choki ja sulle tuli toivottu smoker. Smoker! Wow, she just got wrecked. Jesus got wrecked, what? Jesus, yes! Jesus got wrecked. Minun eräällä ystävällä on tapana sanoa, että jos niinku tekee syntiä, niin Jeesus tulee yöllä hakkaamaan. Kävi.